No niin, tervetuloa taas Mr. Tomon videon pariin. Nyt ajattelinkin, että mä teen tässä koneen speksivideo, koska sitäkin on pyydetty. Eli tuossa virtalähteenä on tommonen perushyvä HV650 wattinen. Ja sitten tosiaan tää uusi näytönohjaaja, mikä nyt saatiin tästä hommattua, eli kiitos kaikille. Asus 900 MHz GTX 560 Ti. Ja emolevynähän meillä toimii, totta kai Gigabytein laadukas emolevy. Ja sitten tässä on tämmönen kuva, hyvä Prossun Tuuletin Freezeri 13 Pro. Prossun laatikko mulla ei ole enää, mutta prosessori on i5-2500K. Kyllä, 2500K. Ja mitähän muuta vielä? Ei kai siinä muut. Joo. Kotelon Define. Kotelon kuortti itse asiassa on. Tossa eli. Ui ui kun tuulee. Sinne ei saa yhtään mitään ylimääräistä tuulla. Elikkä Fractal Design R3. Tämmönen pikainen speksivideo.